Tervetuloa Keken keittiöön. Tänään tehdään beef jerky. Ilmeisesti naudanvasaa, voisin kuvitella. Ei pidä paikkaansa, naudanvasaa kutsutaan vasikaksi. Tämä on hirveä. Voi vielä, onko mullakin hirveä? Siihen voi pistää vaikka teriakia. Tämmönen spicy hot wood smoke sauce. Worcester sauce. Kikkoman soija. Jotain 800 erilaista kastiketta. Valkosipulipöyttä sit tää määrä riittää. Sä tarkemmin katselen, niin täältä löytyy myöskin punaviinietikko. Kuorethan lähtee parhaiten näistä valkosipaalin kynsistä irti tuolle pamauttelemalla. Meteliä tulee kun pienestä pitäjä. Miettikää kuinka paljon tämä säästää aikaa vuositasolla. Mä ihmettelin, että mitä se saatana raivokas sambaa meni täällä. Jep, eli tässä on tämmönen iljettävä kalvo, niin kuin näette. Tää on kaikkien teidän uhinkin lihojenne ympärillä. Otetaan se tosta tälle. Tätä on desi. Ai ai. Tää on desi. Mikä näistä on desi? Tää voi laittaa liikaa. Huipputuote. Tää maistuu joko hyvältä tai aivan helvetin hyvältä. Toi! Tulee aika takapotkulla, että kyllä se tuli sieltä. No siis näissähän on hyvä näissä aineksissa se, että nämä vähän toisiansa tässä pehmentää. Eli tämmönen pieni 100% peiniä, niin se on ehkä 30-40. Kalvi oli yllättävän hankala, sanotaan, että mä lopetan kesken. Sitten ruvetaan leikkilemään tästä lihansyytteen suuntaan heti semmosia ohkaisia, parin kolmen millin paksuisia jäikäteitä. Näistä tulee jotain kuitenkin tän näköisiä. Ensimmäiset on aina vähän hankalia. Pelimieshän leikkeli ton lihan pikkasen jäisenä. Se on hiukan helpompi saada silloin semmoiseksi oikein ohkaiseksi siivoksi, mutta pelimies ei nyt päässyt tänään paikalleen. Tää kyllä tuoksuu aika pain 100% marinaatilla. Lihat on tuolla marinaadissa lillumassa, niin pannaan jääkaappiin. Puoli vuorokautta on vuorokausi. Me jatketaan tästä huomenna. Yes. Nyt tää on toinen päivä. Eilen laitettiin lihat leikeltiin ja pantiin marinaadiin. Tää on mehustunut tuolla kaapissa ja kauanko tunni tuli? 15 tuntia ehkä. All right, seuraava vaihe alkaa, eli tässä on nyt meidän puolet tuotteesta. Tätähän ei kannata tehdä mitään ihan naurettavan pientä määrää, niin suvanto näyttää esimerkkiä siitä, kuinka siitä nyt tempastaa sitten ylimääräiset marinaadit pois pinnasta. Nyt alkaa sitten se vaikea vaihe, jossa yritetään pujottaa tähän aina yksi tommonen jössi tonne. Tämä on niin sanottu suvantokääntö. Tässä vaiheessa olisi erityisen hyödyllistä, jos meillä toimisi uunissa valo. Joo, meidän tässä Drymax 2012-mallissa, niin tuossa on ihan sisäänrakennettuna tämmönen ominaisuus, että se jää sopivasti raolleen. Aamuuden tuntena voidaan terveitä ihmettelemään, että onko ruokavalaamista. Jep, eli nyt on 11 tuntia uunissa nämä meidän lihat. Nämä on varsin hyvin olettuneita. Revitään irti tikuista. Kuusailemaan ja ei voisi parempaa enää olla. No niin, tää alkaa olla Keken keittiöjakso tässä. Tuote on kuiva ja aivan helvetin hyvää ja ilman tässä se Play 100 tulee läpi, mutta se on pelkästään positiivista. Resepti löytyy osoitteesta keke.fi. Alright. Ensi kertaa. Morjes.